Envitech-Polis kanavalle. Minä olen Pia Kattelus-Kilpeläinen ja minulla on täällä haastattelussa Alangontilan isäntä, maatalousyrittäjä Sami Alanko. Tervetuloa. Ja kiitos ja tervetuloa tilalle. Ja olemme tosissaan täällä Kurikan Luovan kylässä ja heti ensimmäinen kysymys on, että milloin ja miten tutustuit Envitech-Polisiin? No, Envitech-Polis on tullut mulle tutuksi aika lailla tilayrittämisen alkuvaiheista asti, että kun kapula siirtyi vanhalta parilta mulle ja vaimolle, niin oltiin varmaan ensimmäisiä messuja siinä hyvin lähellä tilan siirtymistä niin Jyväskylässä, ja siellä oli teillä biokaasusana hyvin esillä messuilla ja sinne sitten suuntasin ja käytiin keskustelua meidän visiosta ja siinä heti tartuttiin sitten toimeen niin kuin, tai asiaa edistämään yhdessä sitten. Varmaan 5 vuotta on tunnettu niin sanotusti koko yrittäjyysuran. No, minkälaisia kokemuksia sinulla on työskentelystä Envitech-Polisin kanssa? No, mun mielestä on ollut kiva, että on löydetty niitä ratkaisuja yhdessä. Eli tavallaan on yritetty miettiä eri näkökulmia siihen, niin kuin varsinkin tässä biokaasuinvestoinnissa, että mitkä olisi ne mahdollisuudet tilalla ja mistä me hyödyttäisiin niin kuin pitkässä juoksussa ja vähän lyhyemmässäkin. Ja että se on ollut sellaista ratkaisukeskeistä, että on päästy siihen pisteeseen, että on laitosinvestointi tehty. No, missä muussa olemme tehneet yhteistyötä kuin tässä biokaasulaitosinvestoinnissa? Olen käyttänyt sitä maatilan voittopalvelua, että meillä kalkkunatuotantolaajennus tässä tuli viime vuonna tai tämän vuoden vaihteessa valmiiksi ja siinä hyödynnettiin sitä ja meillä on silloin alkuaikoina tehtiin myös aurinkovoimalaskelmia, kun tätä biokaasuhanketta suunniteltiin, että kyllä mä oon ollut tyytyväinen, että niitä palveluja on ollut saatavilla ja niistä on ollut hyötyä kyllä maatilan kehittämisessä. No, onko joku mieleenpainuvin hetki tämän yhteistyön varrelta? No, kyllähän toi, että päästään siihen pisteeseen, että lyödään se investointileima, että nyt lähdetään rakentamaan, niin ne hetket siellä, että mietitään sitä rakennetta, että minkämoinen laitos ja millä syötemäärillä ja muita, niin kyllä ne keskustelut ja voisi sanoa, että jopa väännöt siitä, että kuinka me saataisiin hyvä paketti ajalliseksi, niin jälkeenpäin ajatella se oli kyllä aika mielenkiintoistakin, että tosi isoja päätöksiä investoida, mutta sitten niin kuin hyvä, että siihen sai sellaista sparrausapua siihen investoinnin tekemiseen. No, nyt kun olet suunnittelemassa tähän laajennusinvestointia, niin ilmeisesti tätä sparrausapua on sitten edelleen tulossa meiltä. Joo, kyllä. Että nyt on kiva miettiä, että meillä on toimiva laitos tässä ollut 3. vuotta ja on oppinut niin sanotusti kuivamärätyksen eri vaiheita ja mitkä ne energiamäärät on, mitä on käytettävissä, niin nyt on ollut kiva sitten Envitech-Poliksen kanssa keskustella ja miettiä sitä seuraavaa steppiä, että mitä se laajennusinvestointi voisi tarkoittaa ja mahdollinen energian ulosmyynti ja muuta. Niin. On ollut ihan kiva lähteä nyt potkimaan sitä asiaa eteenpäin ja yhdessä pohtiin, niin että maatilan voitto on siellä ollut niin kuin siinä käytössä ja muuta sitten, että ihan mielenkiinnolla seuraavia vuosia eteenpäin. No, mitä hyötyjä näet asiantuntijapalveluiden käyttämisessä, että kun maatalousyrittäjän arki on tunnetusti hyvinkin kiireinen, niin tuonko se sitten niin kuin tällaisia paljonkin hyötyjä? No, onhan se niin kuin ihan selvää, että Envitech-Polisilla on sitä kokonaisnäkemystä niin kuin kotimaisen biokaasutuotannon ja vähän jopa ulkomaisenkin biokaasutuotannon niin kuin näköaloista. Mitkä ne mahdollisuudet olisi ja mitä laitetoimittajia on saatavilla erinäisiin tekniikkoihin ja että kyllä niin kuin sellainen kokonaisnäkemyksen saaminen sinne tilatasolle niin on tärkeää. Et meillähän on täällä, kun töissä tehdään ja sitä omaa puuretaan sitä omaa arkea, niin ei siinä kerkeä
verkostoitumaan sillä lailla, että sä käyt katsomassa eri tuotteita. Sitten sä saat sitä koppia sieltä asiantuntijalta ja sitten voit itse lähteä niinku rakentamaan sitä, että mikä olisi hyvä ratkaisu sinne sun tilalle. No, kuvaile kolmella sanalla Envitec-Polista. Luotettava, rehellinen ja avulias. Ja sitten jos mennään tähän biokaasulaitokseen, niin kerrotko lyhyesti laitoksen teknisistä ominaisuuksista? Eli lähinnä, että se syöte ja mitä siltä tulee ulos ja paljonko tulee ulos? Joo, meillä on niinku kuivamärätystekniikkaa hyödynnetään, eli massat, mitä laitokseen laitetaan, on niinku kuiva heinää ja olkea ja sitten myös tota kalkkunan kuiva lantaa käytetään jossakin määrin. Ja yhteen reaktoriin meillä menee sellainen 400 kuutiota tavaraa ja näitä on kaksi reaktoria meillä tässä ja niitä vaihdellaan sellainen niinku vaihtovuoroin, eli noin puolentoista kuukauden välein aina toinen ja toinen, että 3 kuukautta on meillä panoksen vaihtoväli. Ja vuosi energiatuotto on siellä hieman alle gigawatin vuodessa, että nyt viime vuonna oli 850 megawattia. Että se nyt riittää meille toistaiseksi tässä kalkkunahallien lämmitykseen ja maatilan energiaan. Sähköä tuotetaan jonkin verran, mutta se ei ole ollut meillä sellainen niin kuin päätuote, että tuota lämpöä menee tuonne kalkkunahalleihin kuitenkin aika paljon. No, mitkä on nämä biokaasulaitoksen hyödyt sinulle ja tilalle? No kyllä niin kuin se alunperinkin oli mulla se ajatus, että se huoltovarmuuden ja sen energiavarmuuden saaminen maatilalle on ollut se niin kuin yksi suurin niin kuin tavoite. Eli se, että mulla on energiaa käytettävissä, on sitten maailmantilanne mikä tahansa, niin määrätty määrä ja se, että mä opin sitä energiaa tekemään niistä omista peltosyötteistä, niin se on, mä oon pitänyt sitä niin kuin pitkässä juoksussa todella tärkeänä niin kuin maatilan kehityksen kannalta, että nyt niin kuin tämä, että haluan investoida lisää, niin on se, että mä oon oppinut tekniikan ja mä oon oppinut kaasun tuottajaksi ja nyt mulla on sitten mahdollisuudet sitä energiaa tuottaa niin kuin enenemismäärin sitten, niin kyllähän tämä on niin kuin sellainen mahdollisuus, että mä oon erittäin onnellinen, että mä uskalsin hypätä tämän biokaasuhypyn ja lähteä investoimaan. Ja nyt kun puhutaan paljon vastuullisuudesta ja halutaan uusiutuvaa energiaa, niin mitkä on nämä isoimmat hyödyt ympäristön näkökulmasta? Että onko ymmärtänyt oikein, että aikaisemmin sulla oli niin kuin öljyä ja nyt oot korvannut sen sitten uusiutuvalla biokaasulla? Joo, eli meillä oli öljylämmitys ennemmin pääenergialähteenä ja nyt se on niin kuin varaenergiana edelleen, mutta kyllähän se iso muutos on, että jos ennemmin menee se 30 000 litraa öljyä vuodessa ja nyt se on niin kuin siitä ihan marginaaliosuus, niin onhan sillä iso merkitys niin kuin meidän niin kuin ympäristöpäästöihinkin. Ja sitten se, että meillä omat peltomassat pyörii niin kuin et kun meillä kauraa ja vehnää viljellään pääsääntöisesti ja sitten toi nurmi on tullut siihen mukaan, niin se energia pyörii siellä niin kuin sitä omaa kehänsä, niin mun mielestä se on aika kiehtova ajatus, että me saadaan se talteen ja sitten me lannoitetaan uudelleen sillä, niin se on mun mielestä niin kuin sellainen ehkä jotakin tulevaisuutta ja nykyaikaa myös. No, onko vielä jotain, mitä haluat sanoa tähän lopuksi? Sen mä haluaisin rohkaista, jotta tutkikaa biokaasumahdollisuuksia. Tutkikaa, että mitä teillä on peltomassoissa saatavissa niin kuin energiaa ja ehkä siihen, kun siihen perehtyy, että mitä ne on ne energiamäärät, aika pienelläkin tonnimäärällä saadaan niin kuin energiaa irti, niin se on ihan houkuttelevaa ja ei muuta kuin tutustumaan ja ottaa yhteyttä esimerkiksi Envitec-Polikseen, niin apua varmasti on saatavilla. Kiitos paljon haastattelusta, Sami. Kiitos. Vielä saatiin talteen viime syksynä puidut oljet, että ihan hyvin kaikesta märjästä syksystä huolimatta, niin ne vielä saadaan energiaksi laitoksella.
tuota, hyvä, että on vielä energiat tallessa. Toivottavasti.